Vuonna 1976 kuolleen arkkitehti Alvar Aallon suunnittelema Paimion parantola on kansainvälisestikin merkittävä funktionalismin edustaja. Parantolaan käy vuosittain tutustumassa suuri määrä ulkomaalaisiakin vieraita. Kesäisin parantolaan järjestetään kaikille halukkaille tutustumiskierroksia. Funktionalismin varsinainen läpimurto Suomessa tapahtui vuonna 1929, jolloin Alvar Aalto voitti Paimion parantolan suunnittelukilpailun. Itse rakennus rakennettiin vuosina 1929-1932. Näitä portaita oli helppo kävellä. Eli ne on leveät ja matalat ja myöskin heikkokuntoisen potilaille on helppoa nousta niitä. Ja sitten näistä väreistä hiukan. Eli täällä on käytetty harmaata ihan sen takia, että kun ihmiset koskee tähän seinään, niin lika ei näy niin helposti. Se on siinä seinässä. Sitten on tämä niin kutsuttua paimion sinistä, mitä on aika paljon käytetty myös tässä sairaalassa. Ja sitten on tämä keltainen lattia. Niin sen takia, että kun yleensä sairaat ihmiset kulkee huonoryhtisesti ja se ei ole hyväksi keuhkoille, niin silloin kun aurinko paistaa näistä ikkunoista voimakkaasti, niin se saa nämä ihmiset kävelemään hyvässä ryhdissä, koska näin kirkas lattia on vaikea katsella. Eli myös tämä kafeteria, joka on meidän yläpuolella, se saa valonsa samoista suurista ikkunoista kuin tämä ruokasalikin. Mutta tässä kafeteriassa ei ole mitään näitä tukevia pilareita, niin kuin huomaatte. Ja tähän aikaan se oli aika vaikea ja jopa vaarallinenkin ratkaisu, koska jos tänne tulee tulipalo, niin se romahtaa alas sieltä hetkestä. Ja näissä ikkunoissa, näissä on myöskin nämä markiset, joita tarvitaan, kun välillä aurinko tosiaan paistaa tänne todella voimakkaasti. Et ne ei ole alkuperäiset, mutta ne alkuperäiset oli myöskin oransseja ja vihreitä. Eli myös tämä huone oli erittäin tärkeä osa tätä parantolaa, koska kun ihmiset tulivat tänne parantolaan, niin he olivat täällä kuukausia tai jopa vuosia. Ja heillä täytyy olla huone, jossa he saattavat viettää aikaansa ja esimerkiksi tavata toisiaan tai vaan tulla lukemaan vaikka sanomalehtiä. Ja täällä heillä oli muun muassa teatteriesityksiä ja tansseja. Ja nämä isot ikkunat, ne on aivan alkuperäisen kokoiset, tosin lasit ei ole alkuperäiset, mutta ne alkuperäiset lasit tuotiin kokonaisena Saksasta saakka ja ne piti sitten hevosen kanssa kuljettaa tänne metsään, että se on aikamoinen ihme, ettei menneet rikki. Ja tämä sairaala on aivan käsin rakennettu, eli niin kuin tiedätte, niin siihen aikaan ei ollut mitään koneita, joten kaikki ihmiset sitten vaan, jotka asuivat tässä lähellä, tulivat hevostensa ja lapioitteensa kanssa tänne rakentamaan tätä. Ja jopa 1/3 työvoimasta oli naisia. Sitten on tämä takka, joka ei ole koskaan toiminut, koska Aalto ei halunnut laittaa siihen tätä piippua päälle, vaan hänen mielestä oli innoittavan näköinen. Hän halusi laittaa sen tuonne sivulle, se on siellä. Pitkin lattia menee, mutta niin kuin tiedätte, niin höyry aina nousee ylös eikä se mene alas ollenkaan. Niin sen takia se ei koskaan toiminut, mutta se on silti jätetty tänne. Tämä musta tuoli, se on alkuperäinen aaltotuoli, jonka hän suunnitteli erityisesti tälle parantolalle ja potilaille. Ja siinä kun istuu, niin se myös tukee ryhtiä ja auttaa hengittämään oikein. Et se ei kyllä erityisen miellyttää, mutta se on ihan hyväksi istua siinä, niin se auttaa tosiaan hengittämään. Nyt tämä toinen sänky, eli sitä käytettiin näillä potilasparvekkeilla. Että osa tätä hoitoa oli, että potilaita makuutettiin muutama tunti päivässä ilmasta riippumatta ulkona, niin näissä potilaat makasivat. Ja sitten tämä iso ikkuna, eli se on ihan tästä kerroksesta alimpaan, niin se on hyvä esimerkki tämän sairaalan tämmöisistä isoista ikkunoista. Eli yleensä 20- ja 30-luvulla, kun rakennettiin rakennuksia, niin se oli pienet ikkunat.
Ja niistä ei voinut mitenkään nähdä ulkoa päin, millaisin on sisältä. Eli jos sä haluaisit tietää, millainen joku rakennus on sisältä päin, niin sun tosiaan täytyy mennä sisälle. Mutta täällä on niin paljon isoja ikkunoita, että täällä saattaa jopa nähdä, kun se ei ole ulkona, niin minkälainen tämä rakennus on sisältä päin joistain kohdista. Tämän parantolan alueen rakennukset on Alman suunnittelemia ja ne oli sitten suurin osa näistä muista rakennuksista, niin oli suunniteltu sitä varten, että esimerkiksi lääkärit ja hoitajat pystyvät asumaan niissä. Niitä oli ihan henkilökunnan asunnoiksi suunniteltu. Tämä on alkuperäinen potilasparveke ja tämä on ainut, joka on jäljellä. Et muut on lasitettu umpeen 60-luvulla, mutta tämä on niin jätetty sellaiseksi kuin se oli. Ja täällä sitten potilaat makasivat muutaman tunnin päivässä aina, että satoi tai paistoi tai oli vaikka kuinka paljon pakkasta, niin täällä he sitten makasivat. Ja heidän ei sallittu tehdä täällä mitään muuta kuin vaan levätä ja hengittää tätä raitista ilmaa. He eivät saaneet jutella keskenään ollenkaan, ei lukea kirjoja eikä tehdä käsitöitä eikä yhtään mitään muuta kuin tosiaan vaan levätä ja hengittää tätä ilmaa. Sitten ne on tuotu kasveja, niin kuin huomaatte. Eli nämä puuthan oli tietenkin paljon matalampia. Joten potilaat, kun he makasivat täällä, niin he eivät nähneet niitä. Joten tänne tuotiin heille näitä kasveja ihan sen takia, että heillä olisi vähän niin kuin pieni oma puutarha täällä sitten. Ja tämä parantola on rakennettu mäntymetsään. Eli mäntymetsissähän ilma on erittäin puhdasta ja raikasta, että se on, oli hyväksi tuberkuloosi potilaille. Eli tässä on näköaissi, joka oli ensimmäinen Suomessa ja koko Euroopassa. Ja sitä voi nyt sitten kokeilla, mutta se on vaan 3 henkilöä. So if there's here are 3 persons who want to try it, or do you all want to come with me to the stairs? Kyllä tämä hissi on. Se. Kato, tämä on 31. Joo. Et kyllä tämä hyvin on voinut olla sitten semmoiset isot hissitkin jo. Eli kohta me mennään sisälle tänne alkuperäiseen potilashuoneeseen. Ja mä pyydän teitä kiinnittämään huomioon tähän kun tässä seinässä. Ja mä selitän tuolla sisällä enemmän, mikä se on. Ja tätä käytettiin merkkinä hoitajille. Kun se oli punainen, niin hoitaja tiesi, että sisällä oleva potilas on niin heikko, että hän ei voi tulla itse syömään muiden kanssa tänne ruokasaliin, vaan hänellä täytyy tuoda ruoka tänne. Mutta kun siis taas oli metallinvärinen, niin hoitaja tiesi silloin, että potilas on tarpeeksi hyvä kuntoinen tullakseen itse syömään muiden kanssa ruokasaliin. Muuta kuin tuossa, niin tuossa. Sen laatan, kun siellä ulkoa, kun sen avaa, niin sitä kautta voi puhdistaa harjan kanssa ulkopuolelta tämän, eli hoitaja ei tarvitse tulla sisäpuolelle puhdistamaan sitä. Ja tämä on myös näitä yskyksiä varten, eli tätä käytettiin täällä sisällä huoneissa. Ja tämä otettiin sitten ulos, kun lähdettiin puutarhaan esimerkiksi kävelylle, tämä otettiin sinne mukaan. Eli Aalto halusi, että jokaiselle potilaalle annetaan oma numero, mikä sitten laitetaan potilaan kaikkiin tavaroihin. Esimerkiksi kun nämä pyyhkeet oli pesussa, niin pesun jälkeen sitten ne ei sekoittu, että jokainen potilas sai omat pyyhkeensä takaisin. Suunnitellessaan tätä parantolaa, niin Aalto sairastui itse. Ja hän huomasi, että sairaalassa oli jotain tämmöisiä epäkohtia, mitkä ei potilaalle ole ollut kauhean miellyttäviä. Esimerkiksi nämä lamput. Yleensä ne loistivat aika pahasti potilaan silmiin, joka oli makuuluvuoteessa, joten hän suunnitteli tällaiset erityiset lamput, jotka on potilaan pään takana, kun potilas makaa sängyssä. Ja ne on vielä suunnattu kattoon kohti sillä tavalla, että valonsäteet ei tule suoraan potilaan silmiin. Katto on vihreä siitä syystä, että kun potilaat päiväkausia makaa sängyssä, niin heillä on mukavampaa katsella vihreää kattoa kuin valkoista. Ja sitten tämä levykatossa, se on lämmityslaite, eli se pitää tämän huoneen lämpimänä, mutta myöskin seuraavan kerroksen huoneen
Eli se tekee tämän seuraavan kerroksen huoneen lattian lämpimäksi. Ja 30-luvullahan aika harvinaista oli, että rakennuksessa oli tämmöinen lattialämmityssysteemi. Se oli tämmöinen Aallon keksimä. Aalto alun perin unohti suunnitella kaapin potilaiden tavaroille ja hän teki sen jälkikäteen. Ja hän teki tällaisen ratkaisun, mikä ei vaatinut niin paljon tilaa kuin sellainen tavanomainen, missä on ensin tämä kaappi, jossa siitä lähtee ovi. Vaan hän teki sillä tavalla, että hän laittoo oven seinään kiinni ja koko vaatekaappi aukeen. Eli se vie aika vähän tilaa. Ja se ei ole ihan kiinni lattia, sitten sieltä alta pystyy myöskin kätevästi siivoamaan. Mutta nämä otettiin sitten pois nämä kaapit myöhemmin, koska joku sanoi, että se muistuttaa liikaa ruumisarkkua. Ja se ei ole mukavaa erittäin sairaalle potilaalle maata tässä päiväkausia katsella, että siinä on heidän arkkunsa odottaa vaan, että he kuolee. Eli ne otettiin sen takia pois. Oli mieleen, kun ei auto olisi vaan suunnitellutkin ruumisarkun kannen valmiin, että niitä ei sitten huomaatte, että lattia ei ole aivan suora, vaan se nousee tällä tavalla. Et siitä ei oikeastaan kukaan tiedä, minkä takia. Mutta siitä on esitetty erilaisia näkemyksiä. Et joku on sanonut, että se on vain yksinkertaisesti sen takia, että on helpompi siivota ja se ei kerää niin paljon pölyä, kun se lattia nousee. Ja joku on sanonut, että ehkä se on vain aalto. Mutta siitä on myöskin tällainen epäilys, että aalto olisi halunnut tehdä niin ison ikkunan, että se olisi ylettynyt ihan lattian saakka. Mutta hän ei jostain syystä saanut tehdä sellaista, joten hän päätti, että jos ei hän saa laittaa ikkuna lattian saakka, niin hän laittaisi lattian niin kuin ikkunaan. Nostaa sen. Sitten nämä ikkunat, niin niistä aamu aurinko tulee mukavasti ja sitä tulee paljon tänne huoneisiin, mutta iltapäivällä valoa ei sitten ole aivan yhtä paljon. Tämä verhokankaat on myös tänne sitten. Joo. Tässä on valmistettu. Joo.